Noin. No niin, avaa se ovi. Voitteko lähteä pois, kun täällä ei ole ongelmaa? Joo, avaa se ovi nyt. Mikä on ongelma? Ovi auki nyt. Mikä on ongelma? Te teette ongelman, niin hyvää iltaa. Liisa, sinulle annetaan nyt mahdollisuus avata ihan rauhallisesti se ovi. Mikä on ongelma? Minä kerron sinulle sen jälkeen, mikä on ongelma. Minä en luota teihin. Mikä on ongelma? Avaa nyt se ovi. Teille on soittanut joku psykoosisairas, niin Avaa nyt se turvalukko. voiko joku soittaa jollekin vähän armeijalle?